pienet. Tulkaa, täällä ollaan. Neljä, 5, 6, missä yksi? Pieni. 5, 6, 7. Siinähän te ootte kaikki. Kannattaa osata laskea. Hyvä. Mennään. Hyvä. Mennään eteenpäin. Pienet. Hyvä, tulkaa. Hienosti. Tosi fiksut penskat. Hyvä pienet. Oi, hieno. Pieni. Tulkaa. Miten te sinne eksyitte? Pienet, tulkaas. Joo, odotellaan. Pienet, hyvä. Just noin. Tulkaa, oliko teillä omat seikkailut? Tulkaa. Hienosti. Sitten jatketaan. Tulkaa. Pienet. Tulkaa. Vielä me jaksetaan vähän matkaa. Hyvä pienet iterot. Nyt ei ole nää ehkä ihan niin hankalakulkuista. Ehkä. Hyvä pienet. Tulkaas. Pieni. Hyvä. Voi kun te ootte reippaita. Tosi hienosti. Kroksit oli tosi hyvä kenkävalinta tänne. Hyvä, tulkaa. Hyvin. Hyvä, me varit. Etsitään pennuille semmonen vähän helpompi kohta, mistä me... Hyvä, tulkaa. Hienosti te tuutte. Tosi hyvä. Sitten kuulkaa, täällä on polku, kun tästä selvitään. Hyvä pienet, tulkaa. Vielä jaksaa. Hyvin. Mennään täältä. Joo, on vähän haastava kulku, että mä tiedän. Ui. No niin, tulkaas. Ihan just helpottaa. Noin. Hyvä mennään. Tulkaas pienet. Nuppiluku, 4 punaista. 1, 2. 3 merle tulee sieltä. Hyvä, tulkaa. Sitten mennään. Nyt on helpompaa loppumatka. Niin, ei tarvi rämpiä. Hyvä. Jyväskylän maastot vähän tämmösiä mäkisiä. Vaasala. Hienosti. Ai mä oon jo ihan poikki. No niin, mennään. Joskopa se uni yöllä taas maistuis, kun on käyty seikkailulla. Niin, omppu menee siellä kaukana eellä. Hyvä, pieni. Elää jää hirveästi jälkeen. Hyvä. Hienosti.